Nykykameroiden automaattinen valotus osuu yleensä oikeaan, mutta tässä on yksi esimerkki tilanteesta, jossa automaattinen valotus ei täysin pysty hanskaamaan hankalia valaistusolosuhteita. Taivas ja taustalla oleva vuoristo näyttävät ihan hyviltä, mutta henkilöiden kasvot jäävät vähän pimentoon. Periaatteessa voisimme nostaa koko kuvan kirkkautta. Ongelma on kuitenkin se, että tausta on jo valmiiksi hyvin kirkas ja valotuksen lisääminen niin sanotusti polttaa taivaan puhki, jolloin kaikki yksityiskohdat ja värit sieltä häviävät. Kuva menee käytännössä pilalle. Tehdään tasosta kopio ja lähdetään muokkaamaan sitä. Nyt ajatuksena on se, että päällimmäisellä tasolla kasvot on oikein valotettu ja alemmalla tasolla taas tausta on kunnossa. Kun ylempi taso on nyt valittu, klikataan Colors Exposure ja säädetään valotusta siten, että kasvot näyttävät hyviltä. Nyt kasvot näyttävät hyvältä. Tausta on toki ylivalottunut, mutta korjataan se pian. Tarkistetaan vielä vertailemalla tasoja, että tekemämme muutos on hyvä. Seuraavaksi lisätään valotetulle tasolle tasomaski kohdasta Adlier Mask. Valitaan tasomaskin alkuväriksi valkoinen, jolloin taso näkyy aluksi kokonaan. Tätä maskia lähdemme nyt muokkaamaan. Valitaan ilmaruisku ja kasvatetaan hieman työkalun kokoa sekä peittävyyttä, jostakin käyttää nimeä Force. Varmistetaan, että mustaväri on valittuna ja lähdetään maalaamaan. Tässä vaiheessa ei ole niin väliä, vaikka tulisimme vähän maalanneksi jonkin henkilön kasvojakin, voimme korjata ne seuraavassa vaiheessa. Kun kuva näyttää asialliselta, klikataan alt näppäin pohjassa maskia, niin näemme jääkö jotain osia värittämättä. Tässä selkeästi reunalla jäi vielä pieniä valkoisia alueita. Väritän ne vielä piiloon. Varmistetaan sitten, että kaikki kasvot ovat varmasti maskissa valkoisia. Pienennetään ruiskun kokoa ja valitaan valkoinen väri. Pienemmällä ruiskulla on nyt helppo käydä kasvot läpi. Katsotaan vielä, että lopputulos näyttää hyvältä.